Moi tosi hyvä. Hyvä. Moi. Hei. Tiedättekö, mitä tänään tapahtui Suomessa? Mitä tänään tapahtui Suomessa? En tiedä. En tiedä. Tänään yöllä vaihdettiin talviaikaan. Joo. Ja tänään 29. lokakuuta tuli talviaika yöllä, eli 1 tunti vähemmän. No joo, tämän päivän aihe on elokuvat. Juttelemme elokuvista, erilaisista elokuvista ja kuinka usein katsomme elokuvia. Otetaan alkuun lämmittely. Mitä ohjelmia sä katsot televisiosta tai läppäriltä? Läppäri on tässä. Läppäri. Mitä ohjelmia sä katsot televisiosta tai läppäriltä? Katsoin elokuvaa. Katson elokuvia, elokuvaa. Katsotko televisiosta? Joo, katson televisiota. Televisiosta, hyvä, Joo. televisiosta. Hyvä. Mä tykkään katsoa sarjoja televisiosta. Sarja. Monta jaksoa. Yksi elokuva on yksi, mutta sarjoja niitä on monta. No, käytkö usein leffassa? Käytkö leffassa? Joskus, joo, joskus. Leffa on elokuva, eli käyn joskus leffassa. Mä käyn harvoin leffassa, koska liput ovat kalliita. Lippu. Elokuvalippu. Joo, kallis. On kallis, joo. Onkohan yksi elokuvalippu 15 euroa? Se on minulle aika kallis. No, entä miten sanotaan, jos ei käy leffassa? Miten sanotaan? Jos ei käy leffassa. Katso Netflix kotona. Joo. Katson Netflixiä kotona. Hyvä. Minäkin katson Netflixiä kotona. Sitten voidaan sanoa myös, ei, en katso. Tai en käy leffassa. Tai sitten voi myös sanoa, kyllä, käyn usein leffassa. Usein. Eli joskus on harvoin ja usein käy monta kertaa leffassa.
No, kävitkö leffassa kotimaassasi? Joo. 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 Onko elokuvateatterin liput kalliita kotimaassasi? Onko lippu kallis? Onko lippu kallis kotimaassasi? Ei kallis. Ei kallis. Joo. Ei ollut kallis. Lippu ei ollut kallis. Tai lippu ei ole kallis. Joo. Hyvä. Eli lippu on halpa. Joo. Joo. Voidaan laittaa vielä tänne. Laitetaan. Lippu on halpa. Hyvä. Näkyykö tämä vähän huonosti? Laitetaan tänne. No, mistä laitteesta? Täältä puuttuu sana. Mistä laitteesta katsot elokuvia? Mistä laitteesta? Eli katsotko kännykältä, tabletilta, läppäriltä vai televisiosta? Tabletti. Mikä on tabletti? iPad. Joo. Eli tabletti on isompi kuin puhelin, kännykkä. Voi käyttää kaikkia laitteita, mutta puhelimen katselu on helppoa. Joo, hyvä. Eli voi katsoa kaikilta laitteilta, mutta oi, anteeksi, mutta puhelimelta on helpoin katsoa tai helppoa. Hyvä. Mä käytän puhelimilla ja televisiota. Joo. Mä käytän puhelinta ja televisiota. Yes. Mäkin käytän puhelinta, televisiota ja mulla on myös tabletti. Joskus katson tabletilta elokuvia. No, minkä leffan katsoit viimeksi? Minkä leffan katsoit viimeksi? Viimeksi, eli mikä on elokuva, jonka olet katsonut vasta vähän aikaa sitten? Minä katsoin sarjaa, jonka nimi on Karppi. Minä katsoin viimeksi sarjaa, jonka nimi on Karkki. Joo, Joo. Karppi, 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 anteeksi. suomalainen sarja. Joo. Karppi, kala. Joo. Tykkäsitkö? Suuri, se on nimi Karpi, se on sukunimi. Aa, joo. Kirjoitetaan isolla, koska Joo, sukunimi. joo, joo. Joo. Tykkäsitkö siitä sarjasta? Minä tykkään sarjasta, Joo. siitä sarjasta. Tykkään. Pistän tykkäsin sarjasta. Hyvä. Se on dekkari sarja. Joo. Se on Dekkari. dekkari. Hyvä, dekkarisarja. Hyvä, kiitos. Onko joku muu katsonut jotain sarjaa tai elokuvaa vähän aikaa sitten? Joo, mä viimeinen katsoin elokuvaa, se oli perjantai koulussa. Joo. Joo, sen nimi on Creep Out. Creep Joo, Out. Creeped Out. Englanniksi.
Joo, koska olimme harjoitelle paikkaa, so, kaikki oppilaat ovat oppilaat katsovat. Joo. Tykkäsitkö elokuvasta? Se on riippuu. Joo, mä tukkaan elokuvasta, mutta se on riippuu. Joo. Onko se kauhuelokuva? Creeped out. Onko se kauhu? Vähän. Se on. Joo. Vähän. Kauhuelokuva. Joo. Horror story. No. Meiltä loppuu kohta tilaa. Pieni hetki. Otan vähän näitä edellisiä pois. Näin. No, onko joku muu katsonut viimeksi sarjaa tai elokuvaa? Joo, viimeksi katsoin ranskalaisen elokuvan. Sen nimi on Radin. En tiedä. Sen nimi on. En tiedä, osaanko kirjoittaa sitä. Näin? Joo, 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 joo. Joo, no niin. Sen nimi on Radin. Tykkäsitkö elokuvasta? Joo, se on komedia. Joo, komedia. Komedia. Joo. Tykkään. Tykkäsin elokuvasta. Elokuvasta. Se on komedia elokuva. Joo. Hyvä. No, mikä on paras leffa, paras, kaikista paras leffa, jonka sä olet katsonut? Mun paras leipä on katsonut, se oli Passion of Christ. Joo, eli mun mielestä paras leffa on Fashion. Passion of Christ, se on Kristus, Jeesus tarina. Passion of Christ, joo. Passion Christ. Näinkö? Joo. Joo, hyvä. Elokuva kertoo Jeesuksesta. Jeesuksesta. Hyvä. No, kiitos. Mitä muuta? Onko muilla parasta elokuvaa? Mä en katsonut suomalainen elokuva vielä. Joo. Ei haittaa. Onko joku muu maalainen elokuva, josta tykkäät? Mä tykkään intialainen elokuvia. Mä tykkään intialaisista elokuvista. Sitten en ole vielä katsonut suomalaisia elokuvia. Nyt on uusi suomalainen elokuva, Sisu. En ole vielä itse katsonut sitä, mutta siitä on puhuttu paljon. Minä en katso paljon suomalaisia elokuvia. Katson amerikkalaisia elokuvia hyvin paljon. No, osaatteko sanoa, mikä on huonoin leffa, jonka olet katsonut? Huonoin. Huonoin, eli et tykännyt elokuvasta. Minusta on huonoin huonoin elokuva mulle,
se on väkivalta. Joo. Elokuva. Minun mielestä huonoin elokuva. Onko väkivalta elokuvan nimi vai ihan väkivaltaa elokuvassa, et tykkää väkivallasta? Joo, balikuvassa. Balikuvassa, I should say. Joo. Minun mielestä huonoin elokuva on sellainen, missä on väkivaltaa. En tykkää väkivallasta elokuvissa. Joo. Hyvä, kiitos. No joo. Siirrytään seuraavaan diaan. Kiitos. Näin. Erilaisia elokuvia. Puhutaan kohta, että millaista leffoista sä tykkäät, mutta ensimmäisenä käydään läpi elokuvagenrejä. Eli elokuvagenre, toiminta, komedia, draama, kaahu, skifi ja fantasia. Minkälaista on toimintaelokuva? Mitä on toimintaelokuvassa? Toimintaelokuva. No siinä on väkivaltaa, eli tappelua yleensä. Tappelua. Minusta on komediaa tai ja ei ole fantasia, mutta sellainen että opinnot ja can it's like educational something that you can pick up something to for the education. Joo. Interesting elokuva. Joo. Mutta komedia on hyvä, koska se vaikuttaa nauraa ja iloinen. Joo, hyvä. Komedia elokuva tarkoitus saada nauramaan. Saada joku nauramaan. Joo. Iloinen, joskus voi olla iloinen. Voi olla myös surullinen komedia, mutta sekin naurattaa. Mitä tunnettuja komediaelokuvia tiedät? Tunnettu. Esimerkiksi Charlie Chaplin elokuvat ovat komediaelokuvia. Joo, Jackie Chan. Joo, hyvä. Jackie Chan. Jackie Chan, not a comedian. Anteeksi, en kuullut. Jackie Chan elokuva on hauska ja komedia. Yeah. Minäkin tykkään Jackie Chanin elokuvista. Jatketaan vielä toimintaelokuvasta. Toimintaelokuvassa on tappelua, räjähdyksiä, paljon vaarallisia tilanteita, ja katastrofeja, katastrofi. Eli toimintaelokuvassa tapahtuu paljon asioita, paljon vaarallisia tilanteita, tappelua, väkivaltaa, räjähdyksiä. Ja tunnettuja toimintaelokuvia on esimerkiksi Die Hard, Top Gun. Onko James Bond-elokuvat toimintaelokuvia? Onko James Bond-elokuvat toimintaelokuvia?
Niissä on paljon tappelua ja vaarallisia tilanteita. Kyllä on, joo. Joo, James Bond. Bond. Oi, Bond. Elokuvat. No sitten draama. Draama-elokuva. Draama-elokuva. Draama-elokuva yleensä kertoo yhdestä henkilöstä. Kertoo yhdestä henkilöstä. Voi kertoa myös enemmänkin kuin vain yhdestä henkilöstä. Tai muutamasta henkilöstä. Muutama, eli kaksi tai neljä tai kolme. Muutama henkilöstä. Draaman yleensä aiheena, draaman aiheena on yleensä joku ajankohtainen aihe. Ajankohtainen tarkoittaa, mitä ajankohtainen tarkoittaa? Ajankohtainen. En tiedä. Ajankohtainen tarkoittaa jotakin, mikä tapahtuu nyt. Niinkö, tai vaikka tapahtui eilen. Eli sellainen asia, mistä me kaikki tiedetään. Esimerkiksi vaikka ajankohtainen asia on se, että Suomeen tuli talviaika. Tai esimerkiksi Suomen entinen presidentti Martti Ahtisaari kuoli, niin sekin on ajankohtainen. Eli jotain, mikä on tapahtunut vähän aikaa sitten, ja jotain, mistä kaikki tietää. Esimerkiksi ajankohtainen aihe voi olla politiikka, rasismi, ihan kaikkea, mitä niinkö tapahtuu nyt meidän aikana. Netflixissä on draamasarja nimeltä Black Mirror. Siinä on jaksoja, jotka käsittelee ajankohtaisia ongelmia. Minun mielestä jotkut jaksot ovat vähän pelottavia. No, sitten on, tämä näkyy kyllä tosi huonosti, pieni hetki, vaihdetaan väri. Näkyisiköhän valkoinen paremmin? No ei oikein. Kokeillaan vielä joku toinen väri. Entäs, no ei tämäkään. Jätetään punainen. No. Sitten on kauhu. Minkälainen on kauhuelokuva? Onko kauhu tarkoittaa on horror or? Joo. Okei, okay, no niin. Pelottava. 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 Kyllä. Pelottava elokuva. Aivan oikein. Mitä kauhuelokuvia tiedät? Mitä kauhuelokuvia tiedät? Esimerkiksi It. Joo. The Nun. Mitä muita kauhuelokuvia tiedät? Mitä tarkoittaa tiedät? Tiedät, eli know. No. Know, like
What other horror movies do you know? Tietää. Ghost movie. Tiedän, Ghost. mikä se on. Yeah. Ghost movie, hyvä. Onko muita? Boogeyman. Joo. Boogeyman. Hyvä. Evil Dead. Innan se on Englantilainen elokuva. Joo. Täällä oli myös chatissa Exorcist. Joo. Hyvä. Kauhuelokuvia on paljon. Ja nyt tänä viikonloppuna, eli this weekend, on Halloween. Ihmiset katsoo paljon kauhuelokuvia Halloweenina. No, sitten on skifi-elokuva. Skifi tarkoittaa science fiction. Kirjoitetaan ne skifi. Skifi-elokuva. Se tarkoittaa science fiction. Eli skifi-elokuvassa on tiedettä ja tarinaa. Eli skifi-elokuva ei ole totta, mutta siellä voi olla oikeita asioita. Esimerkiksi hyvin tunnettu skifi-elokuva Star Wars. Se on skifi-elokuva. Sitten on vielä fantasia. Fantasia. Mitä on fantasia-elokuva? Tai mitä fantasia-elokuvassa voi tapahtua? Esimerkiksi Frozen, eikä? Tai joo. Twilight. Kyllä. The Little Mermaid. Anteeksi, sanotko uudestaan? The Little Mermaid. Joo, The Little Mermaid. Joo, eli Snow fantasia. White? Anteeksi? Onko Snow White? Joo. Harry Potter. Kyllä, Harry Potter. Harry Potter. Kyllä, eli fantasia-elokuva. Siinä voi olla taikuutta, taikuus. Ja siinä on mielikuvitus, kuvitusmaailma. Ja siinä voidaan puhuta jotain taikakieltä. Taikakieli. Esimerkiksi Harry Potterissa Harry Potter puhuu käärmeen kieltä. Käärme. Snake language. Yliluonnolliset olennot. Yliluonnolliset olennot. Tiedättekö, mitä tuo tarkoittaa? En tiedä. En tiedä. Joo. Supernatural something. Joo. Yliluonnollinen supernatural being or spiritual being. Esimerkiksi jos joku on puoliksi hevonen ja puoliksi ihminen. Eli supernatural being, tai ihmissusi, Twilightista tuttu sana, ihmissusi, werewolf, se on yliluonnollinen olento, ihmissusi. Eli hän on ihminen, mutta muuttuu sudeksi, ihmissusi. Ymmärrän. Joo, hyvä. No, millaisista leffoista tykkäätte? Tykkäättekö
Komediasta, draamasta, kauhusta, skifistä tai fantasiasta? Millaisista leffoista tykkäätte? Komediasta. Joo. Mä tykkään komediasta. Hyvä. Mäkin tykkään komediasta. Mä en halua draamasta, koska se on surullinen. Joo. Mä en halua katsoa draamaa, koska se on surullinen. Joo, hyvä. Entä kauhuelokuvasta. Eikö sinua pelota katsoa kauhuelokuvia? Joo. Minua pelottaa. Mä en uskalla katsoa kauhuelokuvia. Mä en uskalla. Mä tykkään kirjoitan kauhuelokuvista. Säikähdätkö, kun katsot kauhuelokuvaa? Säikähtää. Get scared or startled. Joo, kiinnostunut. Joo, eli säikähdät välillä, kun katsot kauhean elokuvaa. Hyvä. Tokkaan myös tosi tarina elokuva. Joo. True story. Yeah. Kyllä, aivan oikein. Eli, no... Mä tykkään myös fantasiaelokuvista. Fantasia esimerkiksi katsoin eilen Harry Potter-elokuvia. No, millainen on hyvä leffa? Millainen on hyvä leffa? Hyvä leffa on hyvät näyttelijät tai tarinat. Joo, hyvässä leffassa on hyvät näyttelijät. Hyvä tarina, kyllä. Hyvä tarina. Mitä muuta on hyvässä leffassa? Hyvässä leffassa on jo kiinnostunut. Kiinnostunut. Kiinnostava. Hyvä leffa on kiinnostava, joo. Joku sanoi, pieni hetki, joku sanoi musiikki. Hyvässä leffassa on musiikkia. Ja hyvä leffa on kiinnostava, kyllä. Eli ei ole väliä, onko hyvä leffa toiminta, komedia, draama tai kauhu. Siinä pitää olla hyvä näyttelijät, hyvä tarina. Ja sen täytyy olla kiinnostava. No hyvä. Sitten otan täältä nämä pois. Pieni hetki. Näin. Hyvä. Kuka on sun lempinäyttelijä? Kuka on sun lempinäyttelijä? Mun lempinäyttelijä, eli näyttelijä, kenestä tykkäät. Lempinäyttelijä on Eddie Murphy. Tykkään hänen elokuvista, koska hän näyttelee komediaelokuvissa. Tykkään komediasta. Joo. Mä katsoin elokuvia, mutta minulla ei ole lempiä näyttelijä.
Eli mulla ei ole lempinäyttelijä. Kyllä. Mutta Näyttelijäni on Johnny Depp. joo. Näytän häneltä. Tykkään näyttelijästä Johnny Depp. Joo, hän on kiva. Hän on kiva. Hän on komedianäyttelijä. Näyttelijästä Johnny. Joo, Mila, sano vaan. Joo, mun yksi työnantaja on, hän on suomalainen näyttelijä. Joo, mikä hänen nimi on? Antti Joo. Lusvanniemi. Mun yksi lempi suomalainen näyttelijä on Antti. Sanotko sukunimen vielä uudestaan? Lusvanniemi. Joo, Luusuaniemi. Lusvanniemi. Ja hän on mun yksi työnantaja. Onko? Wow! Wow, hienoa! Siistiä. Joo, mä teen töitä Sibos hänen kotona, mutta nyt minä en tee töitä Sibos. Mä antoin töitä mun daughter-in-law. I give to her the work. She's working now there. Hienoa. Joo. Hyvä. Onko muita näyttelijöitä? Onko Laura Birn suomalainen näyttelijä? Laura Dirn. Onko hän Birn tai Börn? Dörn, joo. Dörn. Onko hän suomalainen? Hän on suosittu nykyään. Hän on amerikkalainen näyttelijä. Mutta eikö hän ole kotoisin Suomesta? Eikö hän ole En suomalainen? ole varma. Pieni hetki. Pitää Katsotaan yhdessä. tarkistaa, katsoa netistä. Katsotaan yhdessä. Pieni hetki. Näin kirjoitetaan. Laura Dern. Ei, Birn. B-I. B, ei D. B. Aa, kyllä, hän on suomalainen näyttelijä, aivan oikein. Onko hän Joo. Birn? Joo, Birn. Anteeksi, kuulin väärin. Joo, Ei se luulin, mitään. että Dern. Joo, Ei Birn. Laura on syntynyt Helsingissä, kyllä. Joo, hän on tosi kaunis suomalainen nainen. Minä tykkään hänestä. Ja hän Kyllä. näyttelee hyvin. Joo, kirjoitetaan tänne, että tykkään suomalaisesta näyttelijästä Laura Birn. Hän on tosi kaunis ja näyttelee hyvin, kyllä. No, tunnetteko ohjaajia, elokuvaohjaaja? Minä en muista elokuvaohjaajien nimiä. Aki Kaurismäki. Joo. Aki Kaurismäki. Tykkäätkö hänen elokuvista? On vaikea sanoa. Kauas, kauas piuvin karkaavat. Kirjoitan tänne. Tiedän suomalaisen ohjaajan Aki Kaurismäen, mutta en osaa sanoa, tykkäänkö hänen elokuvista. Kyllä. Noin. No, mennään sitten seuraavaan, että vielä kerätään puhua lisää. Kenen kanssa, eli kuinka usein käyt elokuvissa? Milloin viimeksi kävit elokuvissa? Kuinka usein? Yleensä mä käyn elokuvissa yksi kertaa kuukaudessa. Joo.
Joo, se on hyvä elokuva. Niin katsomme sen ehdottomasti. Jos on hyvä elokuva, katsomme sen ehdottomasti. Hyvä. Milloin viimeksi kävit elokuvissa? Oletko käynyt tässä kuussa jo elokuvissa? Kävin elokuvassa viime kaudessa. Se on indilaista elokuva. Me se katsomme. Se oli intialainen elokuva. Hyvä. Hyvä. Tykkäsitkö elokuvasta? Joo, mä tykkään elokuvasta. Joo. No, mitäs muut? Kuinka usein käyt elokuvissa? Ja milloin viimeksi olet käynyt elokuvissa? Mä menen harvoin. Joo. Eikä kunkin kolme kuukautta sitten. Joo. Kävin elokuvissa kolme kuukautta sitten. Joo. Mäkin käyn harvoin. Mä en muista. Mä käyn harvoin elokuvissa. En muista, milloin viimeksi kävin katsomassa elokuvaa. No, kenen kanssa tykkäät katsoa elokuvia? Katsotko yksin tai jonkun kanssa? Kyllä. Joskus mun miehen kanssa ja kaverin kanssa. Joo. Katson joskus elokuvia mieheni tai kaverini kanssa. Joo. Entäs muut? Kenen kanssa tykkäätte katsoa elokuvaa? No, minä, saanko sanoa? Joo, sano vain. No, minä esimerkiksi tykkään katsoa elokuvia mun mieheni kanssa, mutta joitakin elokuvia mieluummin katson yksin. Esimerkiksi tragikomedioita, koska mun mies ei tykkää näistä elokuvista. Joo. Eli joitakin elokuvia tykkään katsoa yksin. Mun mieheni ei tykkää katsoa minun kanssa. Oliko se tragediakomedia? Tragikomedia. Onko joo. Tragi? Joo, joo, joo. Eli tragikomedia. Joo, se on draama ja komedia. Joo. Samalla. Elokuvia. Kyllä. Mä katson elokuvia mun kavereiden kanssa, mun miehen kanssa ja myös mun siskon ja veljen kanssa. Mulla on kaksi pientä sisarusta ja he tykkäävät katsoa elokuvia mun kanssa. Nämä ei nyt mahdu tänne. Pienennetään vähän. Menee aika pieneksi. No, mitä syöt tai juot leffassa? Syön popcornia. Joo. Ja juon mehua. Syön popcornia ja juon mehua leffassa. No, pizza sopii hyvin. Joo, kyllä. Kirjoittanut. Pizza sopii hyvin leffa-iltaan.
tai leffan katsomiseen? Kyllä, olen samaa mieltä. Syökö joku karkkia leffan kanssa? Karkkia. Ei, minä en syö karkkia. Joo. Mä tykkään syödä karkkia ja limsaa. Limsaa. Tykkään syödä karkkia ja juoda limsaa. Mitä on limsa? Limonadi. Joo. Eli esimerkiksi Coca-Cola tai Pepsi Max tai Fanta. Kyllä. Hyvä. No, pyyhitään nämä pois ja mennään seuraavaan, kun meillä on vielä hetki aikaa. Puhutaan. Suosittele elokuvaa ystävälle. Suositelle, mitä elokuvaa voitaisiin suositella? Suositteli, eli olet katsonut elokuvan, josta tykkäät ja haluat kertoa ystävälle, että se oli hyvä elokuva, kannattaa katsoa. Niin miten suositellaan elokuvaa? Esimerkiksi voidaan suositella Frozen-elokuvaa. Mitä sanotaan ystävälle, että koska me halutaan, että hän katsoo Frozen-elokuvan? Suosittelen katsomaan. Joo, suosittelen katsomaan Frozen-elokuvaa ja se on hyvä. Frozen-elokuvaa. Hyvä, joo. Mut kaveri voi kysyä, että miksi se on hyvä? Miksi se on hyvä? No katsoja saa tietää. Kyllä. Sekin on oikea vastaus. Se on erittäin pelottava. Onko Frozen pelottava? Ei, se on fantasia. Voidaan kertoa, että se on... Minusta on hyvä, kun lapset tai ihmisiä katsoo, koska se on fantasy, Frozen. Kyllä. Kirjoittaa, se sopii lapsille. Se sopii kaikille. Kaikille lapsille. Ja aikuisille. Joo. Kirjoitan, mä tykkäsin siitä elokuvasta paljon. Joo. Hyvä. Tai voidaan myös sanoa, että niin kuin äsken sanottiin, eli katso, niin tiedät, miksi se on hyvä. Sorry. Ei, tämä on myös hyvä. Toimiva. No se aina riippuu ihmisestä. Jotkut tykkäävät, jotkut eivät. Kyllä. No. Illalla tulee joku elokuva tai ohjelma, jonka haluat katsoa kaverin kanssa. Niin nyt meidän pitää sanoa kaverille, että elokuva tai ohjelma, mihin aikaan se tulee, ja kertoa, että haluat katsoa sen henkilön kanssa. Miten sanotaan? Katsotaanko yhdessä jonkun elokuvan? Katsotaanko yhdessä? Siis alkuun voisi olla niin kuin, hei, tänään illalla on joku elokuva, katsotaanko sitä yhdessä?
Joo, jos sulla tänään on aikaa ja halua. Kyllä, juuri näin. Tänään illalla tulee, vai joo, tulee elokuva. Kirjoitetaan vaikka X. En tiedä, mikä elokuva sieltä tulee, mutta joku elokuva tulee. Oi, taas Kytti minä näen. Numero 6 esimerkiksi. No vaikka. Sanotko uudestaan? Hytti numero 6. Joo, hytti numero. Riittääkö näin vai täytyykö joo kirjoittaa? Joo. Joo, hytti numero 6. Onko sinulla aikaa? Haluaisin katsoa sen yhdessä. Kyllä. Tää hyvin kysytty. Ja jos halutaan sanoa vielä kellon aika, niin tänään illalla tulee tänään illalla kello 7. Pieni hetki, laitoin väärään paikkaan. Tänään illalla kello 7 tulee elokuva Hytti numero 6. Onko sinulla aikaa? Haluaisin katsoa sen yhdessä. Näin. Hyvä. Sitten meillä on vielä yksi dia. Mitä puhut? Tässä on tilanne. Eli jotain tapahtuu. Olet leffassa ja henkilö sinun vieressä puhuu puhelimessa kovalla äänellä. Mitä sanot sille? Anteeksi, voitko laittaa puhelin kiinni, jos hän häiritsi? Joo, anteeksi, voitko laittaa puhelimen kiinni? Se häiritsee, kyllä. Voidaanko sanoa jotain muuta? Esimerkiksi, anteeksi, et saa puhua puhelimessa elokuvissa. Esimerkiksi näin. Et saa puhua puhelimessa. Esimerkiksi Suomessa, kun menet leffaan, aina ennen kuin elokuva alkaa, tulee muistutus, että ei saa puhua puhelimessa ja puhelin täytyy olla äänettömällä. Eli ei saa kuulua ääntä puhelimesta. No? No mitä sanotaan, kun halutaan pyytää kaveri leffaan? Mennäänkö elokuviin? Mennäänkö elokuviin? Ja sitten täytyy kysyä, milloin kaverille sopii mennä elokuviin. Miten se kysytään? Viikonloppuna. Joo. Jonen päivänä. Sopiiko sinulle viikonloppu? Viikonloppu. Tai sitten voi kirjoittaa, mikä, tai sanoa, mikä päivä sinulle sopii. Päivä ja aika. Joo, mikä päivä ja aika. Aivan oikein. Sinulle sopii. No, meidän pitää kertoa elokuvasta. Ei kerrota Frozenista. Me kerrottiin äsken jo Frozenista. Kerrataan esimerkiksi Johnny Deppin elokuva. Mikä Johnny Depp-elokuva? Mistä Johnny Depp-elokuvasta kerrataan? Esimerkiksi kerrotaan esimerkiksi Pirates of the Pirates of the Caribbean
Mitä voimme kertoa tästä elokuvasta ystävälle? Voit sanoa, tykkäsitkö elokuvasta ja kuka näyttelee elokuvassa. Eli kerrotaan ystävälle leffasta Pirates of the Caribbean. Eli esimerkiksi katsoin vähän aikaa sitten elokuvan Pirates of the Caribbean. Siinä näyttelee Johnny Depp. Tykkään hänestä. Esimerkiksi näin. Voidaan myös sanoa, että hän on mielestäni komea, eli hyvännäköinen, komea ja hauska. Elokuva kertoo Pirates, eli merirosvoista. Merirosva Pirates. No, mitä puhut, jos saat leffalippuja lahjaksi? Voi kiitos paljon, mennäänkö elokuviin yhdessä? Joo, voi kiitos paljon. Mennäänkö elokuviin yhdessä? Kyllä. Tai esimerkiksi voi soittaa puhelun, soittaa kaverille, miehelle, siskolle, äidille. Voitin tai sain. Voitin, sain leffalippuja lahjaksi. Haluaisitko mennä elokuviin yhdessä? Joskus Suomessa on arvontoja. Tiedättekö, mitä arvonta tarkoittaa? Arvonta. Joo, sellainen kuin a raffle draw or something. Joo. Lottery, eli arvotaan. Ihmiset laittaa oman nimen paperille ja joku ottaa sieltä nimen ja sanoo, että sinä voitit. Arvonta. No hyvä. Mitä sanot, kun leffateatterissa on pitkä jono? Mitä sanot, kun leffateatterissa on pitkä jono? Voi ei, minä en halua odottaa. Mennäänkö kotiin katsomaan? Kyllä. Minä en halua odottaa. Mennäänkö kotiin katsomaan elokuvaa? Kotona on sohva, pizzaa. Kyllä. Kotona on sohva ja pizzaa. Joo. Lähtisin heti kotiin. Joo. En minäkään jaksaisi odottaa. No hyvä. Otetaan vielä viimeinen. Menet leffaan, mutta leffateatteri on täynnä. Siihen voidaan varmaan sanoa sama. Joo, se sopii tähänkin. Se sopii siihenkin. Tai voi ei. Kirjoittaa tänne. Voi ei, emme pääse katsomaan elokuvaa. Noin. Tai katsominen ei onnistu tänään. Kyllä.
leffan katsominen ei onnistu tänään. Kyllä. Jes, kello on 2. Lopetetaan tältä kertaa. Kiitos, kiitos paljon teille kiitos kaikille. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitos. Moi moi. Heippa. Moi moi. Kiitos paljon. Moikka. Heippa. Moi moi. Moi moi. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.